Jodi, taas tälleen. Vuosi vierähti edellisestä videosta ja valitettavasti sen verran ollut kiireitä, eli työ häiritsee näitä vapaa-ajan harrastuksia sen verran, että ei kerkeä samalla tavalla tekee tai miettii näitäkään asioita, mutta nyt sitä on saanut tässä vuoden aikaan kasaan se mikä kerennyt ja päätin sitten tehdä tämmöisen pienen videon tästä sellistä, koska sain sen itse nyt just käyttöön tuon lattialämmitysten osalta, eli mulla on tällaisia mukavuuslämmityksiä alakerrassa ja totesin, että mukavuuslämmitystä ei kannata silloin pitää päällä, kun se sähkön hinta pomppaa sinne 30 senttiä kilowattitunti, niin mieluummin sitten ne lataukset ja lämmitykset ajoittaa sitten niille edullisille tunneille kautta niillä tunneilla, kun se hinta on sen mukainen, että ei niin sanotusti lompakkoa paljon kuluta. No joo, leikataan pois. Tai sitten ei. Nythän näkee, että sähkön hinta on tosi halpaa. Mennään miinuksen puolella. Ja siinä mielessä tämä ei varmaan ketään paljon haittaa, mutta onhan se tietysti kiva, että jos on systeemijärjestelmä ja että sitten kun sä käytät laitteita, niin sieltä ainakaan ajota tai vahingossa ne ei mene sitten niille kalliille tunneille, jolloin se näkyy sitten sähkölaskussa. Ja itsekin tuossa on itse asiassa nyt katsonut sähkölaskua, niin viime kuun sähkölasku oli just pikkasen yli 100 euroa kaikki ne kuluineen, eli myös siirtomaksuineen. Eli huomasin tässä, että on aika rajuja pudotuksia tullut ja energiankulutuksia. Tosin sitten sellien avulla löysin myös näitä kohteita, mistä voitaisiin oikeasti ottaa pois. Eli löytyi tämmöinen alakerran sähkölämmitin, kun on tuo tämmöinen niin sanottu varastotila meillä, missä on kaiken näköistä roinaa ja sitä sitten kuitenkin pitää lämmittää, mutta jossain vaiheessa aikanaan sinne laitettu ja sitten se on ollut aika lämpöisen kesät, talvet ei ole vaan tullut huomattua sitä, kun se on ollut vuosikausia varmaan siellä ja nyt sitten menin säätämään sen ja laitoin sinne tuommoisen ruuvitakin samalla sitten seuraamaan, että mikä se lämpö ja kosteus siellä oikein on. Ja totesin, että se 15-17 astetta se riittää, että siellä ei tarvitse olla 2-3 kesät. Ja kyllä näkyy heti tuossa sähkönkulutuksessakin, että heti löytyi sellainen kohde. Sitten sen jälkeen onkin nämä kohteet ollut, että ehkä suurin yllätys oli tuo jääkaappi tuolla, mikä sitten on vanha ja on tuo kylmässä varastossa ja siellä on sitten juomat valmiina ottaa sitten, kun tuntuu, että tarvii ottaa jonkun kylmän juoman, niin sieltä sitten voi käydä hakemassa, mutta nyt huomasin, että ei sekään kuluta juurikaan sähköä. Eli mennään tuonne sellin sivuille, mikä mulla on nyt muutakin näitä juttuja teille kerrottavana, niin minä näytän pikkuhiljaa, ja sitten jos me lähdetään siihen jääkaapin kulutusta katsomaan, eli se sijaitsee alakerrassa, niin mennään tänne, eli alakerta jääkaappi. Sieltä jos lähdetään katsoa kulutuksia, otetaan 12 kuukautta, niin meillä on 154 kilowattituntia. Eli ei se nyt mikään älytön määrä kuitenkaan vuositasolla ole. Muuten niin mennään tuonne sellin sivuille, eli en ole saanut näihin mitään tukea. Ihan on itse joutunut töillä tekemään ja tienaamaan rahat ja ostamaan. Niin on suomalainenkin sellituotteiden kauppa tullut. En tiedä, onko ihan virallinen sellin kanssa vai onko tämä oma. Mutta löytyy. Eli voin suositella kyllä sellyä. En tiedä sitten, jos on kukin päättää mistä ostaa, että löytyy kaiken näköisiä älypistorasioita ynnä muita. Huomasin, että
tällaisenkin näköjään joku avannut, mutta mitähän tämä meinaa, että ihan mielenkiintoista pörssiohjaus. Lista toimijoista, eli tämä onkin se mielenkiintoinen, että tähän löytyy ihan avaimet, ei täältä tarvitse mitään maksullista toimia, mutta totta kai kaikille ei ole kaikkien näitä hanskaa, niin sitäkin kautta varmaan tarvittaisiin näitä toimijoita. Mennään käydä katsoa täältä, mitä täältä sanotaan. Tämä vaan tällaista yleistä höpinää. Ilmainen skriptivetoinen, eli nyt tässä on se mielenkiintoista, että onko kukaan tehnyt vielä sellaista koodia, eli tässähän tämä tulee, että tarvitaan taustapalvelin. Eli nyt jos haluaa tehdä, niin tämä taustapalvelin on Raspberry Pi, ja se on sitten kytkeytyy seliin. Eli täällä on vielä tälleenkin tehty. Eli tämä itse asiassa tuon voi vetää pois, ottaa tuon Raspberry Piin ja laittaa sinne tuon Node-REDin pyörimään. Itse asiassa Home Assistanttia ja saman asian sielläkin pyörii Node-RED, eli siellähän on niin sisään rakennettu se. Eli jos on Home Assistantti valmiina, niin sen Node-REDin voi pyörittää sitten Home Assistantin. Se juttelee tuon Home Assistantin kanssa nätisti ja sitä kautta saa ne pörssisähkön hinnat ja sitten voi tuonne sellin suuntaankin ohjata. Ei tarvitse niinku. Nämä voi ottaa tästä pois, jos ei halua maksaa mitään kipeäksi tai muuten vaan. Tässä muita täällä oli spottihinta.fi. Mikäs tää on? Jahas. Ihan hyviä ajatuksia, mutta eli nyt lähdetään tästä, kun tää on monelle, niin liikkeelle. Elikkäs. Periaatteessa tarvii jonkunlaisen näistä sellin, missä on mielellään sitten se kytkintäohjaus. Eli täältä katsoo, niin täällä on pelkästään vaan myös tämmöisiä mittauksia tarkoitettavia. Tämä mini on semmoinen, missä ei ole laisinkaan. On siellä näköjään kosketinkin, mutta se on vaan 8 ampeeria. Kun täällä sitten on taas esimerkiksi 16 ampeeria löytyy heti. Eli niin kuin periaatteessa pistorasi, normaali pistorasi on maksimissaan 16 ampeerin sulakkeen takaa. Niin melkein kannattaa ottaa automaattisesti, niin varmasti kestää. Tämä on yksi hyvä. Toinen vaihtoehto, jos on dinkisko mahdollisuus asentaa, niin löytyy sitten tämä. Nämä on vähän hintaerotavaa aika paljon, että tämä mahtuu rasiaa ja vie näin vähän tilaa ja maksaakin niin sanotusti, tämä maksaa 4 kertaa melkein enemmän, ei ihan melkein. Niin periaatteessa tuolla pääsisi alkuun, 16 ampereä riittää, jos sitten tarvii kontaktorin väliin, sen voi sähkömieskin laittaa siihen. Sitten tarvii Raspberry Piin verkkokaupasta virtalähteen SD-kortin ja sen jälkeen pystyy tuo Raspberry Piin sivuilla hakemaan kiintolevyn kun käyttöjärjestelmän siihen Raspberry Piin ja sitten sen jälkeen kun sen on asentanut, se pystyy mun mielestä muistaakseni pyytää tämän Node-REDin, että se laittaa sen sinne oletuksen, kun ottaa kaikki lisäsoftat, että ottaisi mielellään sitten riittävän ison SD-kortin ja sitten ottaa, jos ei halua sitä asentaa. Toki Node-REDin sivuillahan on sitten ohjeet, miten tämä tehdään, eli että menee tänne Raspberry Piihin. Ja täällä on sitten, että millä koodilla se sitten asennat sen sinne, eli se pääset sinne Raspberry Pin Linux-käyttöjärjestelmään, sitten asennat sen täältä näillä ohjeilla. Ja
sen jälkeen kun sä oot sen asentanut, niin sitten sä pääset jo starttaamaan sen Node-Redin. Raspberry Pi on hyvin edullinen kone, eli varmaan Helsingin Sanomissakin joku näki silloin, kun selli oli, niin joku kaveri teki muutamalla eurolla, mutta ongelmahan siinä on se, että se sellin rele, oli se sitten koodi tai ei, niin sen pitää jostain se tieto saada, milloin sulkee tai aukaa, ja se ei itse sitä vertailuusa sähköpörssiä tehdä, niin silloin se tarvii ulkopuolisen tietokoneen, ja kaveri, joka sitä silloin sinne Helsingin Sanomissa teki, niin hänellä oli oma serveri, minkä hän on rakentanut ja minkä hän on jakanut muiden käyttöön. Siinä on aina se riski sitten tietysti, että sitten kun se kaveri joskus ottaa plugin pois seinästä, niin niinhän se sun softasta tai sitten sun ohjelma ei enää toimikaan, eli siinä mielessä suosittelen, tämä on aika edullinen tämmöinen Raspberry Pi hankki, 3 saa alta 60 siihen powerin mukaan, alta 100 sen investoinnilla pääsee. Softat on ilmaisia, ja jos kiinnostaa, mulle voi laittaa viestiä, että saisiko ton koodin, ja voin sen lähettää tuonne Node-Rediin, että se ei niinku mitään, se ei vaadi mitään, minä en näitä rahan takia ole tekemässä, niin jos se jotain auttaa ja pääsen sille eteenpäin, niin aina parempi. Eli suosittelen Raspberry Pin päälle rakentamista. Tietenkin tietoturva-asiat kannattaa ottaa huomioon siinä sitten, ettei ihan paljasta sitä tuonne nettiin sellaisenaan. Ja sitten periaatteessa näppäimistöä ja hiiriä näitäkään ei tarvi sit, jos haluaa tehdä, eli jos käyttää etänä, eli se tukee suoraan VNC-serveriin, niin pääsee etänä sitten siihen koneen kimppuun, eli jos tarvii tehdä päivityksiä tai muita, niin ei tarvi olla välttämättä kiinni sitten. Eli jos mennään nyt sitten tähän Node-Rediin, eli mennään itse softaa, eli tänne Raspberry Pin tykö, eli lähdetään tästä, niin vielä vähän kelataan taaksepäin, niin mullahan on tämä Nordpool rakennettu tänne, eli edellisessäkin videossa se kerrottu, niin haen sen kerran tunnin välein. Tässä voisi tehdä parannuksena, että se hakisi sen joskus 12 tai 2 ja 4 välissä muutaman kerran ja sitten se olisi siinä, mutta tällä hetkellä mulla tarvitaan se tunti trikkaus, niin minä tekee sen tunnin välein, eli mulla on tämä tuntihinta myös sitten menee tuonne logiikalle ja se on laskettu täältä. Että periaatteessa voisi tehdä koodi ja vaan lähettäisiin tämän taulukon sinne ja sieltä DPstä lukisi ja sitten aina kellon mukaan katsoisi, että mikä on sen nykyisen tunnin hinta, niin silloin ei tarvitsisi tätä trikkausta, mutta ei ole ehtinyt vielä sitä korjaamaan. Se voisi olla ehkä se seuraava etappi siinä. Mutta sitten jos mennään tänne sellienergiametersiin, eli mullahan on nyt sitten tänne haettu, tähän löytyy oma Nodesa, eli ei tarvitse keksiä pyörää uudestaan taaskaan jälleen kerran. Ainoa mitä sitten pitää tehdä on sitä JavaScriptia, eli mutta tuolta löytyy aika hyvät ohjeet, miten sitten löytyy tietoa, miten lukee tiettyjä tarviasioita sieltä anturilta tai kautta tältä sellin releeltä. Eli täällä on nyt esimerkiksi näkyy tämä 3-vaihemittaus, mikä mun sitten näkyy tuolla tänne laitettuna. Mutta siitä ei sen enempää, muuten mulla ei tällä hetkellä siihen ole mitään liitetty, muuta kuin että se näyttää ja tuo järjestelmä näytössä, mutta tosin mä nyt yleensä luen tuolta niin sanotusti kännykän kautta, eli tämä sama käyttöliittymähän on kännykäs käytettävissä, tämä on nyt vaan tämän esittelyn takia niin tuonut tähän PC:lle, mutta tämä löytyy nimenomaan kännykästä, että on helppo sieltä katsoa, että siinä mielessä vaikka et olisi kotonakaan, niin pystyt sen tsekkaamaan. Ja jos mennään takaisin tuonne Node-Redin puolelle, niin tämähän löytyy minäkin olen tänne laittanut näitä valmiita
esimerkkejä ja sitten kokeilee niitä, miten ohjaukset toimii ja sitä kautta lähteä rakentamaan. Eli miten nyt esimerkiksi näiden mukavuuslämpöjen, eli lattialämmitys kautta patteri tuo varastossa, niin niiden ohjaus on nyt sellin takana ja tein siihen itse sitten koodia. Tässä itse asiassa meni aikaa, kun ei kerran niin paljon laittaa joka päivä siihen ja yleensä viikonloppuisin vaan kerkeä. Ja päivät on niin pitkiä välillä, että ei tiedä mihin päin kääntöisi, mutta kuitenkin. Niin tein koodia ja sitten vaan jostain syystä se ei toiminut ja oli vähän, että mikä hitsi se oikein vaivaa, että mitä se mitä nyt ratkaisee. Ja sitten taas muistin, että meillähän on semmoinen tilanne tässä Suomen maassa ja niin kuin maailmassa yleensäkin, että tekoälyn käyttöhän ei ole kielletty käyttämästä. Ja minä nappasin tämän koodin tästä näin, että nyt mulla niin loppuu eväät. Kirjoitin sen tänne, että korjaa tämä koodi ja sitten copypastelle heitin sen tänne ja ChatGPT sitten kertoi mulle että muutamia vinkkejä poika että sillä on vähän virheitä siellä kautta sitten, että tämän voisi vähän yksinkertaistaakin, niin siinä kohtaa sitten että huomasin, että no niinpäs voikin, että tässä se tulee sitten tämä, eli koodaaminen tuli sieltä tuli suoraan sitten valmis koodi, no nämä kiinteät arvot on tuolla mitä on, niin ei edes käytössä, mutta se korjasi tämän ja vielä yksinkertaisesti sen ja me heitin sen suoraan tuonne Node Readyin ja tänne. Ja siellä se toimii ja niin se vaan pelaa. Niin ne menee, jos sähkön hinta on yli 5 senttiä, on tänne määrittänyt sen. Jos se on yli 5 senttiä, niin se laittaa kiinni ja jos on alle 5 senttiä, se lämmittää. Tämänkin arvon sit voi jossain vaiheessa varmaan jopa tuoda tuolta logiikalta, jos haluaa, että se on yhtenäinen tai erillinen. Eli nythän mulla on esimerkiksi tämä käyttöliittymässä autoille ihan omassa. Eli tässä pitää aina miettiä sitä, että mistä on valmis maksamaan ja kuinka paljon, mikä se on se kipuraja. Niin sitten mulla on niin kuin muuhun lämmittämiseen on tietty raja ja sitten taas vastaavasti autolämmitykseen on oma. Eli sitten taas noille mukavuuslämmöille voisi laittaa taas omansa. Eli jos nyt palataan sitten takaisin tänne Node Readyin, niin tässä ei sen kummosempaa tehdä muuta kuin, että vertaillaan toi sähköpörssin sen hetkinen hinta-arvo, ja jos se alittaa, niin sähkö noin menee päälle, ja jos se ylittää, niin sitten se sammuttaa. Ja tässä on itse asiassa, täällä on tämä metodi, mikä on laitettu, se lähettää vain sinne truuta tai falsea sinne releille, ja sitten kytkee sen pois päältä tai päälle. Sen kummosemmasta ei ole siinä siis kysymys. Ja nyt mitä tässä on testaillut nyt muutaman tai viikon verran, niin hyvin pelittää. No niin, tässä on 10.10. Eli silloin meillä oli hetkittäin oli pieniä piikkeitä, mentiin 10 ja sitten tiputaan alle, niin heti kulutus lähtee nousuun. Eli kun kulutusta rajoitetaan, niin käyrienkin mukaan näyttäisi laitteisto pelaavan. Eli lähtee aika paljon kulutusta pois sitten. Peruskulutus jää mitään, minkä metsästäminen sitten olisi seuraava askel tietysti. Mitäs tämä näyttää? Eli kokonaiskulutus on jopa kasvanut. Ja mielenkiintoista, mikähän tässä on verrattuna tuohon keskiarvoon päivään. Tiistai 10.10. Joo, tässä on nyt sitten itse asiassa kuluneen vuoden aikana, kun on ollut näitä systeemiä käytössä ja kans sitten on tehty
sellin niin sanoisiko ne tästä viisaudesta, kun on kerran tiedetty, että mihin meidän sähköä menee, niin on päästy vähän jäljille, niin hyvin näkee tässä sen kanssa, että säästö on kertynyt. Käytetty 44,7% sähköä tammikuusta syyskuuhun, kun edellisen 22 vuonna. Eli ja sitäkin se oli vielä noussut edellisestä vuodesta. Se alkaa näkyä myös hinnassa. Eli itse asiassa nyt mulla on kesäkuun lasku ja syyskuun lasku muun muassa. Ja nyt täältä löysin sähkön kilpailutuksesta, niin kesäkuun keskihinta on ollut 5,38 ja mulla on ollut 4,85. Tosin vielä on vähän tarkastuksessa, kun minusta tuntuu, että täällä on nämä laskennat ei ihan pian noissa sähkölaskuissa paikkansa, mutta siinä on niin paljon dataa seulattavan, että jossain on kyllä joku virhe, mutta sen tutkinta on nyt edessä tässä vielä, mutta tämän mukaan 4,85 senttiä kilowatti on ollut mulla keskimääräinen hinta, kun taas sitten kesäkuussa on ollut 5,38. Ei älytöntä säästöä ole kertynyt, samoin sitten syyskuussakin. Sanoisin, että on 2,95 ja täällä on sitten ollut 4,07 keskihinta. Eli siinä mielessä säästö on näillä toimilla sitten saatu edullisimmille tunnille, jolloin keskiarvo laskee sitten. Eli on päästy alle ton hinnan. Sitten tässä kuvassahan näkyy tämä, että mikä on lämpötila ollut. Tässä ei valitettavasti näy edellisvuoden lämpötilaa, mutta hyvin näkyy kuitenkin, että kulutus on ollut edellisvuotta jatkuvasti pienempää. Eli nyt en osaa sitten sanoa, mikä on sen lämmittimen arvo, paljonko on myös sitten se, että vähennetty kulutusta, koska sitten taas koneet ei käy kuin tiettyinä tunteina ja muuta, mutta mukavuuttahan tämä ei ole yhtään haitannut, eli siinä mielessä tämähän on ihan oikea suunta sitten, että saadaan kulutusta pienemmäksi. Tässä kaavissa nähdäänkin, mikä on ollut keskiarvolämpötila ja niin puolastetta on oltu korkeammalla edellisvuoteen verrattuna. Mutta jänskä on, että nyt sitten katsotaan, niin viime vuonna tuli aika nopea pudotus syyskuussa, että ollaan oltu jopa korkeamma tämän mukaan lämpötiloissa, että heinä-elokuussa kuin tänä vuonna, et en tiedä sitten, kai se pitää paikkansa. Mutta jatkuvaa lämmön nousu on, eli ilmastonmuutos on tosiasia. Näkyy se kaikista käppyröistä kuitenkin. Eli sitten toinen, mikä mulla on tässä Airthingsiin liittyen, tämähän mulla on sitten taas nimenomaan näiden, jos Airthingsia katsotaan, niin tämän näköisiä antureita löytyy, nämä on vähän arvokkaampia, se on 100 kipale vähintään melkein. Eli sitten varsinkin noin minit on vähän halvempia, niitä saa, eli niitä on mulla enimmäkseen, mutta mulla on myös Radonia ja sitten muuta ostettu, eli vähinnä wokkiarvoi ilmastointia varten, eli mulla on tää Noderedissä. Se käy katsomassa tuolta netistä, eli jos mennään, oliko mulla Airthingsista, täältä näkyy, niin on dashboardi, tää on samoin kännykäs näkyy, pystyy käydä katsoa arvoja, milloin ylitetään, ja varsinkin wokkia seuraa, niin se triggeroi sitten ilmastointia ja vaihtaa ilmaa, ja Radonia seuraan täällä. Siitä joskus menee, no me Suomessa on 250 vanhoistalossa se 200, että tässä on vähän tireemmät nämä värit valitettavasti ei saa muutettua, mutta ei ole siinä mielessä nyt sitten vielä ei ainakaan ole mitään ongelmia ollut, mutta katsotaan mitä aika näyttää.
Niin täältä sitten tuolta pilvestä periaatteessa tulee se triggeri, eli tämä käy AirThingsiakin lukemassa tää sitten 5 minuutin välein. Siinä on se tietty määrä, kun saa käydä lukemassa, muuten se laittaa sen lukkoon, eli ei liian usein ei saa käydä katsomassa. Ja sitten täällä on se triggeri, mikä sitten lähtee tonne OPC Ualtonni 200 ja sieltä sitten tonne Loco-puhaltimelle tai Locon ohjaamalle puhaltimelle, kun mulla on Locon takana sitten ilmastoinnin ohjaus, niin se on sitten sitä kautta ajaa sen sinne. Ja sitten tässä oli tästä Sensipusta, eli ilmalämpöpumpusta. Tääkin mulla on ihan näppärästi pelaa, että toimii, menee päälle pois ja muuta, mutta ei ole vielä tullut sellaista tarvetta, että ohjailisi sitä nyt erikseen automaattisesti. Yleensä se on lähinnä ollut jäähytyskäytössä kesäisin, eli se ehkä seuraava askel sitten on, että se automatisoi sen, että kun alkaa noin sisälämpötila nousta, niin sitten tämä rupeisikin automaattisesti jäähyttää. Että se on varmaan se seuraava askel, mutta vielä ei ole tarvinnut niin pitkälle mennä, että on osa niitä painaa pumpun päälle. Kun vesikiertoinen lämmitysjärjestelmä, niin jokaisessa, tai ei jokaisessa on, mutta kaikissa strategisissa tai taktisissa paikoissa on digitaalisesti ohjattu etämahdollisuusohjaus näihin siis. Eli haluaa katsoa, niin näkee lämpötilat ja mikä on, onko se kuin auki se patteriventtiili ja näkee sitten myös tuon patterin tilanteen. Mikähän tässä oli sitten tässä Consumptionissa? Tässä oli joku premium-versiokin tulossa kuukausimaksulla, mutta se mikä tänne kaipaisin ehkä olisi semmoinen asia, mikä niin pitäisi heidän ehkä miettiä, että Nord Poolinhan on ilmasta dataa, se on kaikkien käytettävissä, siitä ei saa periä maksua, se on EUn päätös, niin sen voisi yhdistää tähän pilvipalveluun, jolloin ihminen voisi, tai asiakas voisi tämän kautta sen oman sellynsä ohjauksen tehdä Nord Poolin suoraan, eikä tarvitse sitä Raspberry Piitä ollenkaan. Ja silloin voisi maksaa sen muutaman euron kuukauden maksun siitä, mutta sitten on kysymys, että säästääkö siinä sitten sen verran vai ei. Se on se sitten se kysymysmerkki. Dataa on ja se on vaan, että mihin sitä dataa sitten käyttää. Ja samoin sitten täällä on nämä valmiina jo varttumassa, että jos haluan alkaa näitä Shellin termostaatteja, mitä tuossa näytin täällä, niin näitä ohjaamaan, asettaa lämpötilaa ja YMS. Sitten Node-RED on myös tehnyt tällaisen, eli huomasin tällaisen, että se saattaa väliin mennä jumiin, niin kuin tuppaa kaikki reitittimetkin tänä päivänä, on oikein pakko kerran vuorokaudessa restartoida, bitit menee poikittain, niin tein sitten myös tänne näin, että se kerran vuorokaudessa restartoitan Node-REDin, niin sen jälkeen on ongelmat loppu. Eli tämmöinen. Eli tosiaan siis nyt, jos jotain kiinnostaa, niin mulle voi laittaa ihan yksityisestä viestiä. Ja pystyn nämä koodit antaa esimerkkinä kyllä sitten, jos joku on kiinnostunut tekemään. Eli kustannushan ei ole iso. Raspberry Pi huntin luokkaa, 100 euron luokkaa plus sitten mitä selliä haluaa ostaa, niin sehän on aika hyvä virtakesto, eli siinä mielessä ei välttämättä tarvitse erillistä kontaktoriikaan, mutta tietysti jos on joku tämmöinen vastusohjaukset, missä on paljon kilowatteja, silloin se tarvii sen välikontaktorin siihen, että toi selli ei sellaisenaan pysty, mutta sitten sähkömiestä tarvii joka tapauksessa, niin se on se huono puoli, mutta tietysti itse kun on sähköalan ammattihenkilö, niin on vähän helpompi siis näitä sähköhommia tehdä, kun on sähköurakointiluvat ja kaikki. Mutta
Eipä tässä sen ihmeempää. Onko mitään semmoista, mitä voisi vielä tässä niin kuin kertoa? Eli sen verran myös järjestelmästä vielä, että nyt uusin vähän tätä Boltin logiikkaa täällä kanssa, eli nyt enemmän täytän myös tätä polttimen varaa ja sitten mulla on nyt nykyään niin tämä ohjaus, että se ei ole enää sähköt päällä, vaan siellä on niin sanottu käyntilupa. Sähkötkin on erikseen, eli ne voi ottaa kokonaan pois, mutta on niin sanottu käyntilupa, eli siellä on sähkö. Mä huomasin tuon, että kun se on kauan pois käytöstä, niin kuin elektroniikkalaitteet yleensä, niin saattaa ne kylmät jootokset nousta siellä, niin nyt siellä on sähkön kulutusta pikkasen, eli elektroniikka on päällä koko ajan ja sitten Boltin käy sitten, eli se annetaan luvan käydä, jolloin se sen oma termostaatin kautta lähtee lämmittämään sitten ton. Periaatteessa mä pystyn sitten valvomaan sitä lämpötilaa ja joku sulkee sen jopa ennen sitten, kun sen oma termostaatti on sen sammuttaa, mutta siinä on mahdollisuuksia kanssa, mutta tämä on itse asiassa aika hyvä, tämä on säästänyt paljon öljyä, huomasin heti. Eli periaatteessa kun tämä pysyy yhtenäisyytenä, niin sitten ei tarvitse nousuja ja laskuja, eli tarvittaa niin kuin lämpötilaa, kun lähdetään kylmästä, niin se aina vie paljon energiaa, jolloin öljyn kulutus nousee vastaavasti, mutta nyt sitten pystyy lämmittämään vaan sen verran, kun tämä kiertää, niin tarvittaessa. Eli siinäkin on tullut tämmöinen pieni säästöllinen aspekti sitten mukaan. No niin, nyt on video kahlattu läpi. Tietysti olisi minun monista muistakin asioista vielä kertoa, mutta annetaan nyt tämän meidän kameratekoäly, mikä tämä nyt jää sitten onkaan, niin vilkuttaa ehkä käsien, se tunnistaa käsien tunnistukset, että kiitos näkemiin ja katsotaan tuleeko lisää videoita vai ei. Moikka!